joskus meillä on tarvis saada syötetystä merkkijonosta tehtyä useampia pieniä pätkiä jonkun tietyn merkin kohdalta. Ja tehdään nyt tämmöinen, että tehdään Harri ja otetaan tuosta M-jono ja pistetään siihen vaikka mitaksi taas se 100. Sitten me tarvitaan toinen merkkijono, jota mä nyt sanon, että sen nimi on delimiters-sanasta tulee. Tämä on vaan semmoinen, mitä mä oon tottunut käyttämään. Ja pistetään sille nyt vaikka 2 mittaa. Me tarvitaan yksi sille jakomerkille ja toinen sitten sille merkkijonon päätösmerkille. Ja kolmas, mikä me tarvitaan, niin on osoitin tuommoiseen CAR-tyyppiseen tietoon, jota voidaan sanoa, että sen nimi on vaikka token, eli se pätkä, mikä sieltä on tulossa. Nämä kolme tarvitaan niin kuin muuttujina ja tietoina, ja sen lisäksi me tarvitaan kirjastofunktio nimeltään strtok, eli string tokenizer. Ja lähdetään sillä, että kututaan merkkijonoa M-jonoon ja 100-mittainen. Printf. Tehdään nyt muodon vuoksi tähän tulostus, että M-jono on jotakin. Tarkistetaan vaan, että se syöte on mennyt sinne. Ja sen jälkeen otetaan tuosta ensimmäinen palanen. Okei, delim. Tehän siis tehdään se tuonne niin kuin alkuun, koska tämähän ei meillä sinänsä muutu. Niin otetaan vaikka, että katkaistaan pilkun kohdalta, aina jos sinne syötetään, niin useammaksi pätkäksi. Tuohon voisi olla vaikka välilyönti tai tavuviiva tai joku muu. Ja katsotaanpa. Tätä sanon. Ei muuta kuin, että tarvitaan tuonne vielä tuo toinenkin funktioesittely. Ja nytten otetaan ensimmäinen pätkä siitä syötetystä merkkijonosta ensimmäiseen pilkkuun asti. Ja tehdään se tälleen, että token on strtok. Ja sitten ensimmäinen parametri on nytten tuo, mistä merkkijonosta halutaan se palastelu tehdä. Ja toinen on tuo, että minkä merkkien kohdalta sitä pätkästä. Ja se kahtoo vaan ensimmäiseen tätä merkkijonoa ensimmäiseen semmoisen merkkiin asti, jota löytyy tuolta toisesta merkkijonosta nyt. Ja me voitaisiin tehdä tähän vaikka, että printfi nytten ensimmäinen osa on prosentti s ja sitten tuo token. Eli se pätkä, mikä sinne on tehty. Ja testataan. No niin, mä unohdin tietenkin hyvin minua kehotteen. No annetaan tähän nyt vaikka se testi pilkku teksti pilkku testaa pilkku tokenizer. Noin. Eli tuommoinen oli merkkijono, joka syötettiin, ja ensimmäinen osa on testi. Eli se ottaa tuohon ensimmäisen pilkkuun asti, jättää sen pilkun pois vielä tuosta tuloksesta ja näin. Mutta nytten me voidaan tehdä myös tämä näin, että tehdään while token on eri suuri kuin. Eli niin kauan kuin sieltä on jotakin tulossa. Niin toistetaan. Token on strtok. Ja nytten kun me kutsutaan samaan siihen syöttömerkkijonoon ja halutaan sieltä se seuraava pätkä eikä se ensimmäinen pätkä, niin meidän pitää tähän strtokille parametriksi antaa itse ensimmäisenä null ja sitten toisena ne pätkimismerkit. Tällä me erotetaan se, että halutaanko me aloittaa uuden merkkijonon pilkkominen vai ottaa jo siitä edellä
aloitetusta merkkiinnon pilkkomisesta seuraava pätkä. Ja sen jälkeen voidaan printata tuo taas uusi pätkä. Seuraava osa, prosentti S. Okay. Ja niin kauan kun noita on, niin tuo tietenkin pyörittää ja tulostaa. Nyt mä oon jo vihainen itselleni, että unohin tuon. Tämä on siksikin, että nytten tällä kurssilla, kun te teette noita ohjelmointitehtäviä sinne automaattitarkistimelle, niin sehän ei hirveästi välitä siitä, että onko siellä kehotetta vai ei. Ja siksi monet tuppaa jättämään ne pois, ne kehotteet, vaikka periaatteessa ei saisi. Koska sitten jos semmoinen pääsee ihmiskäyttäjälle asti, semmoinen, joka on tehty ilman näitä kehotteita, niin se on hyvin, hyvin hankalaa käyttöä, kun ei tiedä, mitä pitäisi tehdä. Siinä vaan luulla, että ohjelma on kaatunut ja soitetaan helppari ehkä, jos näkisee. No niin. Ja nytten testi, teksti, pilkku, testaa, merkkijonon, pilkkomista. Tässä on nyt vähän erityylisiä. Siellä on pilkkuja, jonka jälkeen tulee välilyönti. Pilkku, jonka jälkeen ei tule välilyöntiä, pilkku, jonka jälkeen tulee välilyönti, mutta sitten seuraavassa on välilyöntiä ja on pistettä ja näin. Ja nytten pitäisi sitten tulla pelkästään noista pilkuista katkottu sarja, noita ripätkiä. Näin. Testi, teksti, testaa, merkkien on pilkkomista. Niin joo, koska tuossa luetaan nytten tuo noin päin. Niin sinne tulee vielä se viimeinenkin nullpätkä. Tässä pitäisi tehdä toisessa järjestyksessä näitä asioita vähän se, että tuleeko tuo, mikä luetaan silloin, kun sieltä ei enää tule mitään pätkää, niin luostetaanko se vai ei. Tai sitten tietenkin se voi tehdä vaikka näin, että if token eri suuri kuin null, niin tulostetaan tuo. Muutoin ei. Pitäisi vähän olla siistimpi. Noin. Sinne ei tullut sitä nullitulostusta loppuun. Tätä te tarvitte jossakin tehtävissä tätä string tokenizerin käyttöä. Ei välttämättä läheskään jokaisessa. Tämä ei ole ihan sitä perusmerkkijonon käsittelyä, mitä tarvitaan niin kuin joka tilanteessa, mutta näissä tehtävissä tämä tulee jossakin vastaan ja tästä ei ole ollut hirveästi esimerkkejä tai teoriamatskua aikaisemmin, niin nyt tästä tämmöinenkin demo. Tätä voi siis käyttää mille tahansa merkkijonolle, joka on luettu joko näppäimistöltä tai tiedostosta tai näin, niin voipi hyödyntää